What is good, everyone? Welcome to Jazz in a Paperback podcast. I am your host Nico Tampio, and this is the fourth full episode. It's been a minute since I've made a full episode last time because I've had a bunch of things going on. I'm probably gonna make another solo cast on that what I've been up to. But today I have a guest, and this is gonna be a little bit different episode since we are recording this in Finnish. But for my international listeners, don't worry, I'm gonna continue doing this in English. And also I will link the article that we are talking about in this episode to the show notes, as well as the names of the hip hop artists that Hanna is name dropping at the end of this episode. So check that article out. It's really interesting, and also go listen to those young hip-hop artists from Sweden and Finland and see how they do. Also check the previous episode out if you haven't already. They are in English, and don't forget to leave a rating and follow this podcast on Spotify, YouTube and Apple Podcast. I'm doing this by myself, so it really helps to get some new listeners and get it going. But alright, today's guest is Hanna Tyvelä. She's an art and social historian, and they have made together with her colleague Erika Åberg an article about Nordic gangster rap phenomenon, which we are talking about a lot on this episode among the other things. So tune in and let's see how this goes in Finnish. Let's get to the episode. Alright, tervetuloa Jazz in a Paperback neljäs koko pitkä jakso. Mulla on täällä tänään vieraan Hanna Tyvelä, taide- ja sosiaalihistoriaitsija. Esittele itsesi omin sanoin. Joo, kiitos ja kiva olla mukana tässä podcastissa. Mä oon tosiaan, mun tausta on taiteen tutkimuksen opinnoissa ja sitä kautta mä päädyin rakennetun ympäristön tutkijaksi ja yhä enemmän alkoi kiinnostaa niin kuin taiteen tutkimuksessa niin tämmöiset niin kuin yhteiskunnalliset näkökulmat. Ja mä oon viime vuodet tehnyt väitöskirjaa Tampereen yliopistossa, ja se on sosiaalihistoriallisesti painottunut hyvinvointivaltion tutkimusta. Teen niin kuin historian näkökulmalla 60-, 70-, 80-luvun hyvinvointivaltiota tutkia. Sitten tässä sivussa on virinnyt tämmöinen räppitutkimus, osittain sen takia, että mä teen mun tutkimustyötä semmoisessa tutkimushankkeessa kuin Keiden kaupunki, joka on Koneen säätiön rahoittama, ja se keskittyy niin kuin yhdenvertaisuuskysymyksiin kaupungeissa niin historiassa kuin nykyisyydessäkin. Ja osittain sen takia, että mä innostun asioista ja ne lähtee viemään mukanaan, ja niin on räppi lähtenyt viemään mukana. Yes. Mä muistan, kun mä näin jossain Instagram-storeissa varmaan, että sait alkaa kuuntelemaan räppiä, ja mikä meininki tää on, ja sit se vaan kasvoi siitä koko ajan. Rupesi mennä aika syvälle, ja sit tosi mielenkiintoinen näkökulma mun mielestä näin hip-hop-kulttuurina ja sitä ympäröiviin asioihin. Mutta tosiaan joo, me tunnetaan turkulaisen P-gallerian kautta muutaman vuoden takaa, missä me oltiin molemmat aktiivisia jäseniä silloin. Millä tavalla, onko sä vielä taidegalleria hommissa jollain tavalla messissä? En oo. Mä oikeastaan ehkä, se oli tuossa 2020, jättäydyin sitten pois, kun alkoi muut asiat viemään ajasta niin paljon, että sille ei löytynyt enää aikaa, mutta muistelen kyllä lämmöllä niitä vuosia siellä B-galleriassa, ja meillä oli semmoinen hieno yhteisö, ja siellä on edelleenkin olemassa. Me ei olla vaan kumpikaan mukana siinä nyt enää, mutta tosi kiinnostavaa semmoista niin kuin moniäänistä yhteisöllistä taidetoimintaa. Joo, se oli tosi jees, ja just ennen tätä podcastia mä funtsailinkin, että just silloin, sanotaan milloinkohan mä olin varmaan 2020 saakka siinä messissä enemmän tai vähemmän, varmaan 2018 saakka sillä enemmän aktiivisen, kun sitten alkoi kans tulee muita juttuja, ettei ollut enää se aikaa, mutta sillä niin funtsasin vaan eilen, että taidemeininki oli jotenkin tosi hauskaa sillä ennen pandemiaa, ja sitten se niin ehkä pandemian jälkeen muuttuu, on se edelleenkin sinänsä hauskaa, mutta se jollain tavalla se
niin kuin atmosfääri on ehkä muuttunut tai sitten mä oon vaan mennyt eri paikkoihin tai jotain, että sitten on tullut jollain tavalla vähän ehkä, vaikka oli se silloinkin niin kuin vakavaa, mutta sitten on tullut vielä niin kuin jollain tavalla vakavampaa, koska mä muistan just nämä P-galleriaajat ja muut, että se on niin kuin sillä kaikki toki teki taidet vakavasti, mutta se oli silti kumminkin sellainen vähän kevyempi tatsi noin niin kuin yleisessä ympärillä, niin millainen ajatus sulla on, onko se samaa mieltä tai onko Kyllä siinä varmaan jonkinlainen niin kuin perä on tuossa sun havainnossa, että ehkä tässä on niin kuin tosi päällekkäin ollut paljon semmoisia isoja yhteiskunnallisia niin kuin ilmiöitä, sotia ja niin kuin yhdenvertaisuuskysymyksiä, Black Lives Matter ja elokapinat ja ylipäätänsä semmoinen niin kuin maailman synkistyminen, Ukrainan sota ja nyt mitä tapahtuu Gazassa ja semmoinen, että mikä on niin kuin suomalaisen taidekentän niin kuin rooli tässä niin kuin globaalissa ihmisyhteisössä, niin ehkä se on sitten vakavoitunut. Joo. Mutta toisaalta kun mäkään en nyt siellä B-galleriassa ole, niin huomaan sitten, että ehkä niin kuin vähemmän on kärryillä siitä, että mitä vaikka nuoret taiteilijat tekee. Ja vähemmän on käynyt sitten just vaikka näyttelyissäkin, niin en nyt voi ihan suoraan sanoa, että juuri näin tämä asia on, mutta ehkä siinä jotain semmoista on. Joo, sama juttu, sama mä oon funtsinut, ja kai se on ihan luonnollistakin, että jos katsoo, mitä niin kuin tapahtuu, mitä on tapahtunut tuossa 2020 jälkeen ja muuta, että sit hommat saattaa mennä vähän vakavemmaksi niin kuin kaikissa jutuissa, mutta anyway, mennään sitten vähän mikä on tämän jakson topic, eli, ja mikä mua kiinnostaa varsinkin, että miten sä päädyit hip-hopin pariin, että miten sitä hommaa tapahtuu. No tässä on oikeastaan tämmöisiä niin kuin ajallisia kerrostumia, että jos mä selitän sen pitkän kaavan kautta, niin kaikki alkaa siitä, että mä oon ollut melkein 15 vuotta sitten Ruotsissa opiskelijavaihdossa ja opiskelin siellä niin kuin ruotsia ulkomaalaisille yliopistossa. Ja me kuunneltiin siellä tosi paljon ruotsalaista räppiä silloin aikanaan. Ja mä oikeastaan siellä niin kuin vaihtovuonna niin kuin heräsin semmoiseen niin kuin suomalaisen yliopiston ja myös räpin valkoisuuteen, että miten niin kuin Ruotsissa ne oli eri lailla ne asiat. Ja en ollut sitä ennen kiinnostunut suomi-rapista, enkä ollut oikeastaan sen jälkeenkään, koska se tuntui etenkin sitten tämän havainnon jälkeen, koska siellä oli niin keskeistä se niin kuin oikeastaan maahanmuuttajien Ruotsissa kasvaneiden lasten ja nuorten niin kuin luoma hip-hop-kulttuuri. Niin sitten se, mitä Suomessa tapahtui ja ketkä nousi sitten jotenkin isoimmiksi nimiksi, niin sitten se tuntui jotenkin todella semmoiselta kaupalliselta tai siihen kaupalliseen keskittyvältä. Ja sitten mua ei oikeastaan myös kauheasti kiinnostanut se semmoinen niin kuin UG-räppi, semmoinen valkoisen miehen pahoinvointi-genre, joka siellä ehkä on. Et mä olin niin kuin silleen ulkona siitä, että sitten niin kuin mulle jäi sieltä niinku niitä ruotsalaisia artisteja ja mä niitä seurasin, mutta en todellakaan voi sanoa, että olen missään vaiheessa ollut myöskään sen suhteen mikään räppipää, että mä olisin mitenkään ollut mikään aktiivinen, mutta se oli niinku se tausta. Ja sitten se pandemia-aika avasi tietyllä tavalla semmoista ajankäyttöä, että yhtäkkiä oli ehkä aikaa enemmän paneutua johonkin, mitä ei niinku muuten olisi tehnyt. Joo. Ja tämä mun kollega Erika Åberg, jonka kanssa mä oon tehnyt tätä tutkimusta, hän väitteli 2020 taloussosiologiasta Turun yliopistosta. Ja hän alkoi miettimään sitten väitöksen jälkeistä tutkimusta ja oli kiinnostunut niin kuin nuorten miesten digitaalisista kulttuureista, että mitä siellä tapahtuu. Ja hän oli alkanut silloin kuuntelemaan niin kuin, räppiä. Ja se lähti niin kuin gettomasasta ja sitten ikään kuin se siirtyi ikään kuin siitä aina sitten niin kuin artistilta. Ja sitten hän oli siinä vaiheessa silleen, että kuuntelen, että nämä on tosi kiinnostavia ja mä olin todella skeptinen siihen alkuun. Ei tämä ole kyllä mun juttu, että ei mua kiinnosta.
Mutta Gettomasa oli tehnyt siis yhteistyötä Cavallini ja Shortin kanssa silloin. Ja sitten mä päädyin kuitenkin sitten kuuntelemaan sitä ja kun mä ikään kuin löysin heidät, niin mä innostuin siitä. Ja se oli semmoinen niin kuin aha-elämys, että meillä on niin kuin tämmöinen räppiskene, missä esimerkiksi just Suomen somalit on niin kuin keskeisiä toimijoita. Ja sitä kautta se niin kuin lähti aukeamaan ja mä innostuin siitä ja me innostuttiin yhdessä siitä Erikan kanssa. Sitten siinä alkoi olla silleen, niin kuin, että se ensimmäinen vuosi meni silleen, että me esimerkiksi niin kuin tutkijoina jotenkin innostuttiin sitten lukemaan kaikkea. Et Erika luki esimerkiksi niin kuin räppitutkimusta. Joo. Ja sitten mua kiinnosti siis, että sitten kun se äkkiä meni siihen Ruotsi-vertailuun, niin mä aloin niin kuin miettimään uudestaan niitä, että mitäs me kuunneltiinkaan silloin ja mitä artisteja niitä oli ja mitä siellä nyt tapahtuu. Ja alettiin niin kuin etsimään ja kuuntelemaan niitä ruotsalaisia. Ja siellähän on todella paljon just somalitaustaisia räppäreitä Ruotsissa. Niin se niin kuin kehittyi siitä. Ja sitten koska me ollaan molemmat tutkijoita, niin sitten se oli jotenkin luontevaa, että mehän voitaisiin tehdä tästä yhdessä jotain. Ja sitten me kirjoitettiin siitä yhdessä tutkimusartikkeli. Joo. Semmoinen, ja sitten me ollaan niinku tästä koko ajan siitä lähtien, kun pandemian niinku niiden sulkujen jälkeen alkoi niinku toi keikkatoiminta aktivoitua, niin ollaan käyty nyt tässä jo 3 vuoden ajan aktiivisesti keikoilla. Et se on ollut semmoinen niinku portti sinne sisään, että näkee sitä, että miten ne nuoret on ja minkälaista meininkiä niillä on siellä. Et mehän ollaan täysin ulkopuolisia iän ja kaiken muun kautta, että me kyllä niin kuin erotutaan niillä keikoilla, mutta ollaan silleen niin kuin aidosti siellä, että vaikka me ollaan tutkijoita, niin ei se ole mikään semmoinen, että sinne menee jotenkin työhön, vaan että kyllä tämä ikään kuin on semmoinen, että sitä on niin kuin aidosti alkanut niin kuin arvostaa ja niin kuin aidosti myös pitää tai jotenkin niin pitää siitä musiikista, vaikka se niin kuin tietyllä tavalla muotokieleltään voi olla monille aikuisille semmoinen tosi vaikeasti lähestyttävä. Joo, sen mä oon huomannut noissa, kun mä oon seurannut sun postauksia aiheesta ja muuta, että niinku, et on aidosti myös tykkää siitä musiikista ja muut, mikä on niinku ollut tosi hienoa. Ja joo, te tosiaan teitte tuon artikkelin, mikä on enkuksi, ja mä pistän sen tonne linkin tonne show notesihin. Nimeltään Finnish and Swedish Gangster Rap as a Window on the Dismantlement of the Nordic Welfare State. Kerro tästä artikkelista ja teidän tutkimuksesta vähän syvemmin. Joo, se artikkelihan niin kuin oikeastaan sen ikään kuin tämmöinen ajallinen jana alkaa siitä, kun Ruotsissa 2021 syksyllä murhattiin tämä valkoinen todella suurta menestystä nauttinut räppäri Einar, joka oli oliko hän 19-vuotias muistaakseni. Ja se niin kuin ikään kuin ylitti uutiskynnyksen niin kuin Suomessakin ja siitä tuli semmoinen iso kansainvälinen uutinen. Ja siihen asti me oltiin kyllä jotain vähän niin kuin mietitty tutkimusmielessä sitä ennenkin ja kokeiltu sitä, niin kuin, että miten yhdistää meidän niin kuin eri kiinnostuksen kohteita. Mutta sitten siinä niin kuin, tuntui jotenkin, että sen uutisoinnin kautta alkoi niin kuin näkymään se, että viimeistään myös Suomessakin, että Ruotsissa on asiat todella paljon huonommin kuin meillä Suomessa. Ja että miten se niin kuin näkyy niin kuin erilaisilla yhteiskunnan alueilla ja että miten vaikka se jengirikollisuus on sitten niin kuin alkanut lävistää niin kuin tosi monia erilaisia yhteiskunnallisia ilmiöitä. Niin sitten, koska mulla oli se Ruotsi-tausta ja sitten tämä hyvinvointivaltiotutkimustausta ja sitten Erikalla oli taas, se oli siinä vaiheessa jo niin kuin ottanut haltuun sitä niin kuin kansainvälistä räppitutkimusta ja sitten hänellä oli taas tämä niin kuin digitaalisten kulttuurien tai tämmöinen niin kuin some ja miten niin kuin nuoret toimii somessa, niin hänellä oli sellaista, niin me lyötiin ne niin kuin kaikki yhteen siihen artikkeliin. Ja siinä oli ikään niin kuin tarkoituksena osoittaa, että media niin kuin nostaa tätä räppiä
niin kuin tämmöiseksi niin kuin kriminaaliksi ilmiöksi, vaikka se on niin kuin vain yksi osa-alue sieltä. Tai että se räppi on niin paljon muutakin. Ja se samalla ikään kuin ohittaa sen yhteiskunnan rakenteellisen eriarvoisuuden, missä sitä räppiä syntyy ja mistä syistä sitä syntyy. Että me niinku, haluttaisiin ikään kuin meidän työllä osoittaa, että siellä on niin paljon muuta, mitä kannattaa kuunnella ja niin kuin havainnoida, kuin pelkästään, että jos jää jumiin vaan siihen rikollisuuteen, niin sitten siitä saa tosi kapean kuvan. Jep. Ja toi on myös kiinnostava ollut, koska aina on oikeastaan syytetty, mitä sattuu videopelejä tai just rap-musiikkia ja kaikkea muut sillä, että jos on sattunut jotain tai jos jotain ongelmia, sitten niinku pistetty syyttävä sormi väärin asioihin sen sijaan, että niinku katsottaisiin oikeasti, mistä ne ongelmat johtuu, mistä myös tästä ja artikkelissakin puhuttiin siitä, että miten pitäisi enemmän keskittää fokus ennaltaehkäiseviin juttuihin, eikä niinkään siihen osoittaa sit myöhemmin ja varsinkaan niin kuin syyttää vääriä asioita ja periaatteessa mennä helppoa polku, koska mun mielestä se näyttää, että jos on jotain ongelmia ja sitten sä sanot, että okei, se niin tämä rap-musiikki ja videopelit tai mitä vaan, niin että se on vähän niin kuin enemmän tuntuu, että pyyhkäisee se ongelma sivuun ja mennä niin kuin helppoa polkuun, eikä niin kuin sinne, että niin kuin katsotaan, että missä nämä oikeasti johtuu ja koitetaan ennaltaehkäistä niitä. Onko jotain kommenttia tähän? Joo, meillä on siinä tosiaan sitä kansainvälistä räppitutkimusta. Muun muassa niin kuin, Briteissä on tehty tällaista ikään kuin, missä havaittu sitä, että miten niin kuin se räpin kriminalisointi on tämmöinen pitkä jatkumo niin kuin mustien kulttuurien ja mustan musiikin kriminalisoinnille. Että se on ikään kuin vain yksi jatkumo tässä. Ja sitten toisaalta, niin kuin, mikä siinä Ruotsissa on, että meillä on ollut niin kuin aika pitkään semmoinen niin kuin ajatus, että Ruotsihan on tämmöinen tasa-arvon mallimaa, vaikka todellisuudessa siellä on niin kuin vuosikymmenien ajan harjoitettu sellaista politiikkaa, mikä on niin kuin muodostanut. Nykyään puhutaan jo, että Ruotsissa on tämmöisiä rinnakkaisyhteiskuntia. Että miten niin kuin esimerkiksi siellä on niin kuin urbaani eriarvoisuus tosi isoa, että siellä on niin kuin niitä kokonaisia alueita, missä välttämättä kouluissa ei ole syntyperäisiä ruotsalaisia ollenkaan. Ja ikään kuin se esimerkiksi niin kuin, kieli erkanee sillä tavalla, että niin kuin nämä maahanmuuttajataustaiset lapset, ne ei ikinä opi ruotsin kieltä sillä tavalla, että niillä olisi tämmöistä niin kuin natiivitason osaamista. Ja siinä niin kuin paljolti pohjana on se, että he elävät niin kuin näissä omilla alueillaan, käyvät omat koulunsa ja muuta. Niin että siellä on ikään kuin se yhteiskunnallinen todellisuus ja sitten siellä on toisaalta taas tämä niin kuin, vuosikymmeniä jatkunut tämmöinen niin kuin räppiperinne, missä se räppi nimenomaan tulee niiltä samoilta alueilta. Joo. Ja se on niin kuin heidän niin kuin omaa kerrontaa. Niin sitten me niin kuin jotenkin alettiin näkemään se mahdollisesti, tai me ehdotetaan, että tämä NS niin kuin Suomi-rapin uusi aalto, mikä meillä nyt niin kuin on käynnissä, niin se ikään kuin sitä kannattaisi havainnoida niin kuin verrattuna siihen Ruotsiin, että minkälaista se räppi siellä on. Että sitä tekee nyt ikään kuin semmoisista niin kuin lähtökohdista nuoret, jotka ei muuten yhteiskunnassa välttämättä löydä niin kuin paikkaansa ja ääntään. Siitä he ovat sen löytäneet. Joo, ja yksi kiinnostava juttu, mä otan täältä lainauksen, joka oli myös lainaus artikkelis koskien ruotsalaisrap-artisti Jussi, niin hänessä sanottiin, että he is a criminal but also a talented artist, eli hän on rikollinen, mutta myös taitava taiteilija tai artisti, ja tämä koski sitä, että häntä katsotaan ikään kuin kaikista näkyvimpien attribuuttien kautta, mikä on mun mielestä on tosi kiinnostavaa, minkä niin kuin huomaa myös, että jos mä mietin esimerkiksi omia, sanotaan yläasteaikoja, missä huomasi esimerkiksi, että jos oli jotain villimpiä, yleensä miespuolisia oppilaita, ketkä oli niin kuin
aika taitavia kaiken kaikkiaan, mutta sitten niin heitä katsottiin, että hän on tosi villi tai jotain muut vastaavaa, mikä on niin kuin se näkyvin, ja sitten niin kuin sitä kautta ehkä tietyllä tavalla tuomitaan, mikä sitten taas varsinkin siinä iässä ehkä aiheuttaa sen, että sitten sä alat ajattele myös itse sillä, että okei, mä oon villi ja tällä, että mulla ei ole niinku asiaa näihin juttuihin ja mä en ole välttämättä taitava tai mitä tahansa. Se ehkä vielä niinku sit taas alkaa viemään negatiivisilla poluilla, koska sit kun sul saataan aikuiset sanoa tällä, että sä oot sitä ja tätä, niin sit sä oot jotenkin näkemään itsessä ehkä sitä kautta, että okei, että mulla on kyllä näitä niinku talentteja saada, että olisiko se sitten räppääminen tai mikä tahansa, mutta sit sä oot kumminkin, että no ei musta välttämättä ole näihin, koska saadaan, että joku, ketä sä pidät korkeammassa asemassa aikuinen sanoo, että sä oot sitä ja tätä, ja sitten ei ehkä välttämättä lähde tavoittelemaan niitä juttuja, mihin oikeasti oiskilla, koska sä et usko itseäsi, että mitä mieltä sä oot tästä. Niin, ehkä se niinku, ruotsalainen niinku tämmönen mahdollisuuksien tasa-arvo ei ole oikeasti, tai mun mielestä Yasin on niinku esimerkki siitä, miten hän on niinku omassakin tuotannossaan nyt tässä myöhemmässä tuotannossa tuonut esiin, että se ruotsalainen yhteiskunta ei ole tarjonnut niitä mahdollisuuksia heille, mitä se väittää tarjoavansa kaikille kansalaisille. Et siinä on niinku tietynlaiset niinku, taustatekijät tekee sen, että lapset ja nuoret ei pysty sitten tavoittelemaan niitä samoja asioita kuin jotkut keskiluokkaisemmat ja valkoisemmat samanikäiset nuoret Ruotsissa. Ja siinä ehkä niin kuin viitattiin siinä lainauksessa siihen, että just niin kuin Yasinissa, että hän on siis somalitaustainen, että siinä on tietynlainen semmoinen, niin kuin, koska siis, hän on siis somalitaustainen muslimi, kuten somalit ovat useimmiten, niin siinä on ikään kuin tämmöinen kaksois niin kuin yhdenvertaisuuden kannalta tämmöinen kaksoiskysymys, että on tämä niin kuin, uskonto ja sitten tämä ihonväri ja tämmöinen niin kuin etnisyys, mitkä tekee sitten sen, että hänellä on niin kuin ruotsalaisessa yhteiskunnassa semmoinen asema, mikä ei välttämättä sitten tai mikä ei ole mahdollistanut sitä yhdenvertaisuutta. Ja hän niin kuin ikään kuin sillä räpillä sitten toimii semmoisena niin kuin omiensa äänenä, että hänen kaltaiset nuoret miehet niin antaa heille äänen. Joo. Ja sitten kerro näistä lisää. Artikkelissa puhuttiin visuaalisista erilaisuuksista suomalaisten ja ruotsalaisten räppivideoiden välillä. Kerro näistä vähän lisää. Joo, tässähän siis tässä artikkelissa meillä käytettiin tätä gangster-rap-termiä niin kuin lainausmerkeissä sen takia, että siitä on tämmöinen käsitys, että se osaltaan on niin kuin toiseuttavaa, koska nämä artistit ei välttämättä itse ajattele olevansa edes gangster-räppäreitä, vaan että se, niin kuin, ne esteettiset valinnat tulee niin kuin, vaikka just näistä grime- ja drill-genreistä, eikä niin kuin suoraan siitä 90-luvun gangsterräpistä. Mutta niissähän on semmoinen tietynlainen niin kuin visuaalinen kuvasto vakiintunut niin kuin viime vuosina. Ja fakta on se, että ne ruotsalaiset artistit on niiltä NS-haavoittuvilta alueilta, missä jengirikollisuus on todella yleistä, ja he näkevät sen läheltä, jos eivät ole itse mukana siinä. Niin se ruotsalainen kuvasto on ollut tosi paljon väkivaltaisempaa ja synkempää. Et sit niinku, meillä on niinku Suomessakin näitä artisteja, mutta sitten siinä on niinku jonkinlainen semmoinen ero kuitenkin, että kuinka paljon se on sitten ehkä, että sitä on tehty niinku vaikka sen myynnin edistämiseksi. Joo. Niitä valintoja. Että tehdään tiettyjä juttuja videoissa, miten ne leviää somessa. Toki tämä sama niin kuin somenäkyvyys ja somessa leviäminen niin kuin perustuu sinne Ruotsiinkin, mutta jossain määrin kuitenkin, koska on ihan todistettavasti on näitä rikollisia yhteyksiä ja on vaikka tämä, että kuolee todella paljon poikia ja nuoria miehiä, myös nykyään nuoria naisia. Jengirikoksiin, eli se on niin kuin todella paljon väkivaltaisempi se heidän niin kuin
ympäristönsä, niin siinä mielessä voi ajatella, että se on ehkä jotenkin totuudellisempaa se kuvasto siellä. Ja sitten toisaalta niin kuin Suomessa on myös monet niin kuin siirtynyt tekemään vähän niin kuin muun tyylistä musiikkia, niin sitten siinä on niin kuin se kuvastokin sitten moninaistunut. Ehkä Ruotsissa on jopa niin kuin vaikeampaa siirtyä, jos sä oot aloittanut sillä semmoisella väkivaltaisella, niin sieltä on vaikeampi siirtyä muunlaiseen. Et Suomessa on silleen jotenkin, mä uskoisin, että Suomessa niillä artisteilla on niin kuin silleen paljon paremmat oltavat, ja Suomessa ne pääsee myös keikoille, mitä Ruotsissa se ei ole niin kuin oikeastaan kauheasti mahdollista semmoinen niin kuin artistielämä, mitä täällä on. Joo. Et kaikki sellainen vaikuttaa varmaan siihen, että se on jollain tavalla niin kuin semmoista marginaaliin tai tosi semmoista niin kuin marginaalia, tietyllä tavalla todella suosittua, niillähän on niin kuin satoja tuhansia miljoonia striimauksia ja muuta, mutta tietyllä tavalla se kuvasto on semmoista marginaaliinsa pysyttelevää. Joo. Ja Suomessa haetaan sitten helpommin semmoista niin kuin populaaria suosiota. Joo, tosi kiinnostavaa. Mä en ole tosiaan itse hirveän kartalla ollenkaan näistä tämänhetkisistä Suomi- enkä Ruotsi-räppäreistä, mikä sitten taas liittyy seuraavaan kysymykseen. Kun sä oot kuunnellut myös, sanotaan 2000-luvun alun tai 2000-luvun tai aikaisempaa yleisesti ottaen jotain aikaisempaa räppiä, niin miten sä huomaat, että siellä on muuttunut, jos vertaa näihin 2020-luvun juttuihin, niin esimerkiksi yhteiskunnan kritisointi tai yhteiskuntapuhe yleisesti? Jos vertaa vaikka nyt siihen 90-luvun ja 2000-luvun alun ruotsalaiseen räppiin, mikä oli sitä, ikään kuin se tuli niistä samoista niin kuin, samoilta alueilta ja samantyyppisten nuorten tekemänä kuin nykyään, niin se oli niin kuin silleen semmoista ehkä vähän niin kuin vasemmistolaisesti painottunutta ja niin kuin ulospäin ymmärrettävämpää. Että ne oli ikään kuin silleen niin kuin semmoisia kertomuksellisempia ehkä sitten ne tekstit. Ja nykyäänhän tässä niin kuin nykyisessä genressä on tosi paljon esimerkiksi sitä, että on jotain tiettyjä sanoja, mitkä toistuu maarajoja ja kielirajoja ylittäen. Ja jotain sanontoja, mitä ne sitten niinku käyttää ja riimejä, ja ne ei välttämättä niinku ole mitenkään niinku jalostuneita tekstillisesti, mutta sitten se on taas kiinnostava kysymys se, että kellä on oikeus käyttää kieltä ja minkälaista sen kielen pitää olla, että sitä voi käyttää. Et mun mielestä se on jotenkin semmoista vapauttavaa, että niinku nuoret ihmiset, joiden vaikka suomen kieli ei ole äidinkieli, niin he tekevät uraa kuitenkin käyttäen sitä artistina. Ja ikään kuin sekin on niin kuin mahdollista, ikään kuin, kun ne on niin kuin usein kuitenkin todella nuoria, kun ne aloittaa sen. Että sitten jos niillä on mahdollisuus jatkaa sitä, niin nehän kehittyy sitten ne tavat tehdä sitä, että sä opit tekemään parempia biisejä ja opit tekemään erilaisia tekstejä ja kokeilet erilaisia tyylejä, niin sehän siinä on niin kuin kiinnostavampaa. Se, että saattaa olla niin kuin, että se läpimurto tulee jollain semmoisella kohahduttavalla jutulla, mutta sitten pidemmän päälle, jos on niin kuin oikeasti niin kuin haluaa tehdä sitä, niin jää nähtäväksi, että minkälaisia artisteja niistä kehittyy. Et musta se on vaan niinku positiivinen juttu, että ne käyttää suomea ja muita kieliä sekaisin ja on kaiken maailman hokemia siellä. Joo, sama juttu. Toi on mun mielestä kiinnostava ja mä itse tykkään, niin mä tykkään tekstistä yleisesti ottaen ja mä tykkään todellakin analysoida lyriikkaa, varsinkin hip-hop-lyriikkaa. Ja sit mä oon monessa sanonutkin, koska mä myös tykkään abstraktista taiteesta. Ja sit linki tänne välillä, tai niin kuin mä oon sanonutkin, että hip-hop, tietyt artistit varsinkin, tai niin on tosi lähellä mun mielestä mitä abstrakti taide on, että sä pystyt periaatteessa nauttia siitä ilman, että sä niinku tajut siitä välttämättä mitään, että mitä siinä, niinku, että se on vaan, että mitä sä koet ja mitä sä näet, ja niinku, sä saat siitä jotain fiiliksiä, mutta sun ei ole pakko ymmärtää sitä välttämättä syvemmin.
Mutta sitten taas, että sä voit niinku ottaa se deep dive kumpaankin hip-hop-lyrikkaan ja abstraktiin taiteeseen, että sit sä voit tutkia periaatteessa sen taiteilijan taustoja, että mistä se tulee ja mikä tämä juttu on, ja sitä kautta ruveta ymmärtää syvemmin sitä, mistä kappaleessa tai taideteoksessa on kyse. Niin toi on mun mielestä tosi niinku kiinnostavaa, ja sit varsinkin, että mä oon jotain noit suomi-räppäreitä kuunnellut kauan sitten, ketkä ei ole, niinku, suomi ei ole äidinkieli, mutta räppää suomeksi, mä oon kiinnittänyt huomioon, että miten niinku hienosti ne käyttää suomen kieltä ja uusia juttuja, niinku tosi versatile ulosanti. Et se on niinku tosi hienoa kuunnella heitä, ja sitten myös on, nyt kun sanoit, niin on niinku samaa mieltä, että se on aika vasemmisto painotteista ollut toi hip-hop ja yhteiskuntakritiikki siinä niin 2000-luvulla ja se alkupuolella ja muut, milloin on Avain esimerkiksi ja kumppanit tehnyt tuommoista vähän enemmän ehkä conscious rap-tyyppistä kamaa. Ja sitten, jos mä saan sanoa vielä sen, että mun mielestä niinku, se on jotenkin kiinnostavaa, että saattaa olla joku biisi, missä niinku on semmoista just vähän niin kuin niitä hokemia, ja sitten siellä saattaa olla joku yksi laini, mikä on ihan niin kuin todella koskettava tai todella niin kuin hieno yhteiskuntakriittinen niin kuin juttu. Ja sitten se ikään kuin jo antaa itsessään sellaisen, että vau, että tänne on niin kuin, että hän niin kuin ajatellut näin ja halunnut nostaa tämmöisen tähän. Niin, se on niin kuin tosi antoisaa löytää niistä sit niin kuin ikään kuin niitä näkökulmia. Joo. Siitä mä tykkään itse hip-hopissa, että se on niinku, että se ei ole niin, ei nyt sillä, että mikään musa olisi välttämättä niin selkeä, mutta että siellä on tosi paljon nyansseja, mitä pystyy löytämään ja kaiken näköisiä, varsinkin, että niinku kaikki ei ole sillä ihan suoraan annettu sul tarjottimella, vaan sä pystyt niinku jotkut biisit on auennut mun niinku vuosia periaatteessa sen jälkeen, mitä mä oon kuullut, ja et sit niinku se on ollut kaikista hauskinta ehkä, mä en nyt muista mikä biisi se oli, mutta niinku, mä olin kuunnellut yksi, sitä sit niinku mulla aukesi se biisi, sit kun mä katsoin ton dokkari Michael Jordanista, sit siellä kävi ilmi, että Michael Jordan on pelannut baseballia numero jotain 3-5 tai jotain 4-5 varmaan, ja sitten mulla aukesi se biisi, koska siinä niinku hoettiin just sitä 4-5 ja jotain, ja niinku sit siinä oli koripalloreferenssejä paljon ja muut, ja niinku sit mä tajusin, että alright, että tää niinku liittyy Michael Jordaniin, ja sit mä tajusin sen koko biisin, niinku se vaan tuli niinku sen jälkeen yhteen sillä ihan täysin, että se niinku muuttui ihan kokonaan sillä, että mitä mä olin ajatellut sitä, että se oli niinku hauska esimerkki tähän kohtaan. Ja sitten toi kanssa, että mitä niinku just nämä kaikki viitteet, että sit kun tässä niinku tässä NS uudessa aallossa, niin nehän on niinku, siellä on ikään kuin muistakin kaupungeista, mutta tosi iso juttuhan siinä on niinku PK-seudun nuoret, niinku Espoo, Helsinki, Vantaa. Ja kaikki sellaiset niinku täällä niinku ajankohtaiset nuorisokulttuuriset jutut, mitä niin kuin esimerkiksi minä 40-vuotiaana turkulaisena historiatutkijana en niin kuin voi sanoa olevan niin millään tavalla sisässä siinä. Mutta sitten niin kun me ollaan Eerikan kanssa innostuttu siitä, niin sittenhän me seurataan tosi aktiivisesti, mitä ne artistit tekee. Ja kyllä siinä niin kuin seuranteessa myös oppii niitä asioita. Että sitten aina kun me opitaan joku juttu, niin sitten me ollaan ihan innoissaan siitä. Ja se on kyllä kiva just tässä podcast-ajassa, että vaikka näin niin kuin on perinteisen median huomioimia artisteja, että niistä voisi lukea mitään haastatteluja silleen, mutta sitten niin kuin he ovat joissain podcasteissa ollut mukana, niin sitten niissä välillä myös käsitellään niitä jotain, he avaavat niitä jotenkin niitä biisejä, ja sitten me ollaan ihan innoissamme, kun me opitaan joku uusi vaikka joku sanonta tai jotain sanankäytöllisiä selityksiä tulee, niin oppii niiden kautta ikään kuin sitä tulkintaa myös. Kerro, miten sun mielestä voisi edesauttaa hip-hop-kulttuurin kehittymistä positiiviseen suuntaan mediassa ja yleisesti? No, tietyllä tavalla meillähän on niin kuin perinteinen media on silleen aika konservatiivista, että se on niin kuin hyvin valkoista edelleen ja nuorisokulttuurit ei ehkä sitten niin kuin
läpäise sitä mediaa oikein muuten kuin semmoisen jonkun ihmettelyn tai kauhistelun kautta, Joo. koska toimittajat on aikuisia ihmisiä. Niin semmoista, niinku, miten sitä niinku nuorten ääntä pois. Ehkä niinku mediataloissa voisi vaikka niinku miettiä sitä, että miten niitä nuoria saisi medioiden kuluttajiksi, että miten heidän äänensä olisi siellä esillä. Ja sitten niinku, kun se on niinku selvästi ollut niinku viime vuosina esillä semmoinen, just semmoinen, että joko ne niinku kuluttaa väärin tai sitten ne on uhkaavia tai mitä ikinä, niin että semmoista niinku, koska tämä on todella suosittu kulttuuri, tämä ei ole mikään niinku todellakaan marginaali-ilmiö, niin että nostettaisiin niitä artisteja ja niiden niinku tietyllä tavalla, että jos ne nousisi niihin medioihin, niin sitten ne olisi myös niinku vastuussa niistä niinku sanoistaan ja teoistaan, mitä ne nyt sitten ikinä tekeekään, että jos siellä on niitä rikollisia toimia. Niin ikään kuin semmoinen niinku tavallistaminen sen kauhistelun sijaan, niin se olisi niinku aika olennaista. Ja sitten, mikä niinku laajemmin yhteiskunnassa, niin semmoinen mahdollisuuksien niinku tarjoaminen, että Helsingissähän esimerkiksi on tämmöinen niinku nuorisotaloverkosto, missä nuorisotaloilla on studioita, mistä saa studioaikoja, ja hyvin monet nykyräppäritkin on tehnyt ensimmäiset biisinsä näillä studioilla. Ja Suomessa on niin kuin muissakin kaupungeissa yksittäisiä tämmöisiä paikkoja, mutta se ei ole mikään niin kuin palvelu, mitä laajemmin tarjotaan. Et ehkä niin kuin semmoista matalan kynnyksen kulttuuritoimintaa nuorille. Semmoisia niin kuin vaatii satsauksia, mutta on aika loppujen lopuksi yksinkertaisia. Sitten on kyse myös niin kuin alaikäisistä yleisöistä ja miten ne niin kuin omaksuu niitä ja mahdollisesti jotain vahingollisia tapoja, niin että oltaisiin niin kuin kiinnostuneita niiden lasten kiinnostuksen kohteista. Että ei tuomittaisi sitä, että jos kuuntelee jotain tai on kiinnostunut jostain, että niin kuin turvallisten aikuisten kanssa voi kuluttaa räppiä. Että se ei ole mikään semmoinen, niin kuin, se on niin kuin yksi tavallinen juttu muiden juttujen joukossa. Sitten myös se ehkä, että vaikka niin kuin nyt voi olla jotain raffimpaa lyriikkaa ja väkivaltaista lyriikkaa ja muut, että se ei niin kuin ole suoraan tulkittavissa. Esimerkiksi, että mulla on itsellä ollut bändiprojekteja silloin, kun oli nuorempi ja sitten oli ehkä just kaiken näköistä sanottavaa ja sitten niinku miten halusi ilmaista itseäsi, niin sitten tuli kirjoitettua vaikka jotain lyriikkaa, mikä niinku on ehkä oli aika raju. Se ei niinku ollut todellakaan, että se ei ollut ensinnäkään, se ei ollut edes niinku millään tavalla se oli niinku fantasiointi edes, eikä niinku varsinkaan tosissaan, vaan se oli enemmän just niinku, no ehkä tietyllä tavalla jotain jonkin tyyli fantasiointi, mutta se oli vaan niinku, että halusi saada niitä fiiliksiä ulos ja sitten se oli niinku hauskaa periaatteessa kirjoittaa tosi rajui sanotuksia ja tehdä niinku raju musaa, että se ei niinku ole silleen, niinku mitä mä haluan sanoa tässä, että se ei nyt ainakaan aina ole välttämättä suoranaisesti tulkittavissa, että jos nyt on jotain väkivaltaista lyriikkaa, että se niinku olisi sillä, että okei, että se tyyppi on tosi väkivaltainen tai vaarallinen. Niin, sehän niinku räppitutkimuksessakin voi, niinku, tai on tuotu esiin tällaista, niinku, että miten se räppilyriikka on tämmöinen niinku, leikin keino. Et leikitellään niillä niinku, mahdollisuuksilla ja ikään kuin myös sillä, että mikä se mun paikka yhteiskunnassa on. Että jos niinku, on vaikka kokenut, että kohdistuu jotain niin kuin ennakkoluuloja itseensä, niin sit niitä ennakkoluuloja voi kääntää siihen niin kuin leikillisesti siihen räppiin. Ja sitten niin kuin ulkopuolelta sit tullaankin tulkinneeksi, että koska toi on tuollainen räppäri, niin hän kertookin suoraan itsestään siinä. Et tietyllä tavalla siinäkin niin kuin se tutkimus on tuonut esiin sellaista, miten niin kuin se leikittely ja leikki on vapaampaa valkoisille ihmisille. Et usein sit niin kuin valkoisessa yhteiskunnassa ei-valkoiset räppärit tulkitaan ikään kuin jotenkin aidoimmaksi oman rikollisuutensa niin kuin jotenkin esittäjiksi, kun sitten taas ne valkoiset, että se on vaan tämmöinen imagojuttu. Joo, ja se on myös kiinnostavaa, miten niin kun on seurattu, että
joitakin on jopa tuomittu rikoksista, on tulkittu lyrikoita ja muita ja sitä kautta tuomittu rikoksista. Joo, tämähän on niinku tosi iso kysymys, että tämä on niinku Yhdysvalloissa ollut semmoinen suurikin kysymys, että miten niinku nämä räppilyriikat niinku johtaa tuomioihin ja siellä on ollut tämmöistä niinku liikehdintää, mistä sitä on vastustettu. Ja on nähtävissä, että niinku Ruotsissa ja Suomessa on niinku viime vuosina ne ollut ne lyriikat ja musiikkivideot semmoisia aihetodiste, vai miksi sitä kutsutaan oikeussalissa sitten. Ja sillä tavalla ikään kuin täysin siitä kontekstista irrotettu toiseen ja viety sinne. Ja mun mielestä jotenkin se leikkihuomio on siinä niin kuin olennaista, että kelle ne artistit ajattelee tekevänsä niitä. Ja nehän on monesti ikään kuin semmoista vähän niin kuin meiltä meille, että jollekin semmoiselle kuvitteelliselle niin kuin oman porukan niin kuin yleisölle, jotka niin kuin osaa lukea sitä ja osaa tulkita ne. Niin kuin. Ja sitten sitä kuitenkin tulkitsee paljon laajemmin ihmiset, joilla ei ole sitä koodistoa. Jep, nimenomaan. Tästä voisi jatkaa loputtomiin, mutta täytyy alkaa laittaa kohtuullin tätä jaksoa nippuun, mutta mulla on tässä vielä pari juttua, eli mitäs seuraavaksi noin niin kuin hip-hopin termeissä ja muutenkin, mitä on tulossa, onko tulossa lisää hip-hopin liittyvää tutkimusta tai muuta? No meillä on ollut nyt jo jonkin aikaa avattu tutkijayhteistyötä tuonne Ruotsin suuntaan. Ja ollaan menossa nyt toukokuussakin Malmöhön yhteen tutkimuskonferenssiin. Mua kiinnostaa erityisesti tämmöinen niin kuin urbaani kokemus ja osallisuus, että miten se näkyy tässä rapin kerronnassa, ja mä haluaisin jotenkin sitä tutkimusnäkökulmaa kehittää. Ja keikoilla käydään ja keskustelu jatkuu. Me ollaan myös kirjoitettu semmoisia niin populaarimpia artikkeleita tästä aiheesta, muun muassa tämmöiseen niin kuin rikosseuraamus ja rikosten ehkäisyä käsittelevään Haaste-nimiseen lehteen, mikä on avoimena netissä. Niin kaikkea tällaista ikään kuin eri tasosta tutkimukseen pohjautuvaa toimintaa. Ei mitään nyt suuria ilmoituksia tässä, mutta innostus on pysyvämmän laatuista ja tutkimus jatkuu. Yes, se on hyvä. Ja sitten mitä mä haluan tietää varsinkin, koska niin kuin mä sanoin, että mä en ole yhtään kartalla itse näistä tämänhetkisistä suomi- enkä ruotsi räppäreistä, eli name droppaa muutamia, mitkä on tällä hetkellä tulessa ja sun soittolistoja. No jos mä sanon Suomesta ensin, niin mä nyt tässä vastikään palasin niihin 2021 vuonna, kun alettiin kuuntelemaan sitä Kavalinia ja Sortia, niin niiden ne yhteisjulkaisut sieltä 2020-luvun taitteesta, niin ne on kyllä jotenkin todella semmoisia. Niissä on niin kuin mun mielestä joku hieno ajankuva, että tämäkin on semmoinen niin kuin genre, joka kiitää kauhealla vauhdilla eteenpäin, että ne tuntuu jo todella vanhoilta. Mutta sitten jotenkin kiinnostavaa se, että miten se Sorti on niin kuin edennyt siitä semmoiseksi vähän niin kuin pop-tähdeksi. Hän on niin kuin aika iso artisti jo nykyään. Ja sitten ehkä tämmöisestä crime drill-genressä Suomessa, niin mä suosittelisin Kersaa ja VJ:tä. Että ne on mun mielestä semmoiset niinku isoimmat nimet tai semmoista, joita kannattaa pitää silmällä. Ja heillä molemmilla ikään kuin se on suuri kysymys, että miten se heidän niinku, suosionsa ja miten he pystyy lunastamaan sen niinku rikollisella taustalla semmoisen tavallistamisen ja artistiksi siirtymisen. Et siinä on niinku kysymyksiä, että miten keikkajärjestäjät ja media ja mitä ikinä niinku ottaa heidät vastaan. Et yleisö ainakin ottaa heidät vastaan. Et heillä on niinku semmoista, he ovat mun mielestä tosi lahjakkaita nuoria ja ehkä etenkin se Kersa on semmoinen, jotenkin mun mielestä hänessä on niinku potentiaalia semmoiseen niinku yhteiskunnalliseen kommentointiin, että hän on esimerkiksi just aika paljon puhunut näitä Palestiina-kannanottoja tehnyt ja sitten
toisaalta myös tätä tämmöistä niin kuin musliminuoruutta tuonut esiin omana tämmöisenä, niin kuin, että miten he ovat niin kuin toisaalta jotain vähän semmoisia niin kuin sarjakuvamaisia artisteja, mutta sitten toisaalta se heidän oma minuutensa on siinä kuitenkin mukana. Ja esimerkiksi se, että miten se niin kuin oma usko ja sen kanssa eläminen tulee esiin, niin ne on niin kuin kiinnostavia. Ja sitten Ruotsista mä haluaisin sanoa Jasinin erityisesti, että hän on kyllä, niin kuin, mä väittäisin, että hän on niin kuin merkittävimpiä pohjoismaisia rap-artisteja tällä vuosikymmenellä, että hän on niin kuin kehittynyt myös semmoiseksi, tai hän on niin kuin jotenkin jos semmoisessa vaiheessa, että tekee sellaisia tarinallisia, yhteiskuntakriittisiä biisejä nykyään, että se semmoinen niin kuin nuoruuden ase- ja väkivaltakuvaukset on siirtynyt semmoiseen niin kuin ehkä aikuisempaan tulkintaan sitten. Että hän on tosi kiinnostava. Ja sitten mun toinen ruotsisuosikki on Guled, tämmöinen Jasin on siis Tukholmasta, Rinkebystä. Ja sitten Guled on Malmöstä. Ja hänellä on hän on niinku käyttänyt afrobiittejä ja semmoista vähän niin popimpaa matskua taustoilla. Ja on tehnyt niinku aika pitkällä linjalla jo vuosien ajan tämmöinen ahkera puhurtaja. All right. Tässä kohtaa täytyy ruveta laittaa tätä jaksoa nippuun. Kiitti Hanna osallistumisesta Jazz in a Paperback 4. täyspitkään jaksoon, joka tällä kertaa tehtiin myös suomeksi, mikä oli mulla uusi juttu. Mä pistän noi kaikki linkit ja myös räppärit, jotka tuli nimettyä tähän loppuun. Mä pistän heidän nimet ja linkit show notesihin, joten tsekatkaa sieltä. Ja kiitti Hanna osallistumisesta ja seuraavaan jaksoon. Peace.